Transparensen perseensä. Tiedän kilipää, joka välillä vähän huono tilittää. Kun kysyt saatavista, niin se saattaa vähän silittää. Likviditeetti useimmiten nolla on likitää. Tikittää aika pommi lähiössä, lokaupiirit kivaa sakkii. Kun siivoo sukeltaa tai roida hatsi, vaihde kuolee mummos ryynit sytkäriin ja multa ei vaikki tiedä tyyppi, joka sai syövällä sen piuhat tarpeeksi. Tauti meni ohi, oli jengi saanut tarpeeksi. Tiedä kaveri, jolt sieltä tampurin kyl taipeen paskaa. Kun sairaalassa naapurissa happo matkaan. Kun kasvat laitoksesta, niin taistelet vaan aina vastaan. Ja sua kohdellaan myös sillä, et tuu koskaan näkee lastas. Tiedä tyyppi, joka oma tunto repii sen paskaks. Tyypin, joka ei nuku, tyypin, joka ei jaksa. Onks sportil ketä vastas, tuliks hyvällä vai pahalla? Onks sul tutkinta päällä ja löytyyks mitä tulla tavaa? Anna palaa vaan Frank, anna palaa loppuun asti. Nyt se palaa molemmist päistä. Ja kohta loppuhan sit mites meidän Frankikään. Kun se onne vaan Mitä vittua? minneköhän Frankki lähti? Kusta välillä pääs, kun vielä katkeruus painaa. Mulle moni elävä ihminen painaa. Liikateleistä koita luoda helvetin edessä. Tietä rauhaa vielä painaa. Kilarimat vuodet, murtuneet kasvot, pimeämmät puolet. Valinta sekin, minkä vuosi sit teki. Suhteetkin meni, kun sit vuosi sit veti. Jengil rikrekit, kengil siksi tekit, mingit jengikin meni. Shit on dealeri, huipputtaa kalma. Sieraimin sasti, mielasin kanssa. Mitä? Pidä